تمام غير مكوم ودا قالت بده بطال يطا ميدال يطا ميدال ما انت ما انت غير لا يوكا كلو مليون كيفي Rakkaat nuoret, älkää suotta kiinnittäkö ajatuksianne tuohon kiveen. Sanotaanhan jo Raamatussakin, antakaa Jumalalle se, mikä Jumalalle kuuluu, ja keisarille, mikä keisarin on. Tässä tapauksessa tuo keisari on valtio. Semmonen valtio, joka on vienä neuvolasysteemillään pentuna kuolemisen onnen. Ja sivistusta antaa sen verran, että tiedetään lukkeen, mitenkä olet muualla rahan paskaan tukeutumaisilla. Niin tähän, jos se vielä kynttensä iskee, niin ne kyllä vielä kelpaa vaan!